Sitaatti alkaa. Palkansaajista tuntuu taatusti siltä, että heitä hakataan sumeilematta. Toinen sitaatti. Suora isku duunarin kasvoihin. Tällaista puhetta kuultiin tällä viikolla, kun eduskunta käsitteli opposition välikysymystä hallituksen vientivetoista palkkamallista. Maalaako oppositio uhkakuvia ja pelottelee äänestäjiä? Siihen vastaa kokoomuksen varapuheenjohtaja, kansanedustaja Karoliina Partanen. Tervetuloa asiakysymyksen haastatteluun. Kansanedustaja Ville Meriläinen kertoi jäämässä sairauslomalle ja yhdeksi syyksi hän sanoi sosiaali- ja terveysvaliokunnan ilmapiirin. Hän myös kuvaili eduskuntaa sairaimmaksi työyhteisöksi, jossa hän on ikinä ollut. Se on aika pysäyttävää puhetta tästä talosta. Olet myös ensimmäisen kauden kansanedustaja, kuten Meriläinenkin. Toki et ole samassa valiokunnassa hänen kanssaan, mutta mitä ajatuksia tämä Meriläisen kokemus ja ulostulo herättää? No ensinnäkin on tosi surullista ja valitettavaa, että Meriläinen on tämän tilanteen takia joutunut jäämään sairaslomalle ja haluan toivottaa hänelle pikaista parantumista ja kaikkea hyvää. Meillä tosiaan on erilaisia valiokuntia ja varmasti eri valiokunnissa on erilaiset toimintatavat. Itse olen saanut työskennellä perustuslakivaliokunnassa ja työelämä- ja tasa-arvovaliokunnassa. Siellä on myös ollut erittäin haastavia asioita tässä käsiteltävänä, mutta olen itse kokenut kuitenkin, että keskusteluilmapiiri on ollut hyvää. Tästä sosiaali- ja terveysvaliokunnan johtamiskulttuurista on toki aikaisempinakin kausina keskusteltu ja viime hallituskaudella, kun sitä valiokuntaa johti Markus Lohi, niin tällaista ongelmaa ei ollut, mutta sitä edeltävänä kautena puheenjohtajana toimi edustaja Kiuru ja tällöinkin samaa keskustelua käytiin. Tilanne on erittäin valitettava. Toivomme Meriläiselle pikaista toipumista ja kyllä, toivottavasti työilmapiiri paranee myös siellä sote-valiokunnassa. Juuri näin. Sellaisen huomion mä oon tehnyt, että retoriikka on kuluvan vaalikauden aikana koventunut. Sitä nähtiin tälläkin viikolla, kun eduskunnassa käsiteltiin välikysymystä vientivetosta palkkamallista. Tässä tulee nyt joitakin poimintoja vasemmisto-opposition kansanedustajan puheesta. Sitä sanottiin, että nyt on historiallisen naisvihamielinen hallitus, epätoivon hallitus ja joidenkin kansanedustajan retoriikka jopa flirttaili väkivallalla, kuten että palkansaajista tuntuu taatusti siltä, että heitä hakataan sumeilematta. Sitaatti päättyy. Onko tämä eduskuntaan sopivaa puhetta? No, itse olen keskustellut tästä retoriikasta kollegoiden kanssa, jotka ovat olleet talossa useamman kauden. Ja he ovat todenneet, että viime hallituskaudella retoriikka alkoi koventumaan tuolla salissa. Ja yksi kollega sanoi, että Antti Rinne, edustaja Rinne käytti tämmöistä lausetta, kun työntekijät saavat niskalaukauksen, jonka jälkeen tämä niin kuin retoriikka alkoi salissa kovenemaan. Olen itse sitä mieltä, että väkivaltakuvaukset salissa eivät ole asiallisia. Minusta meidän ei pidä flirttailla missään nimessä tämmöisen väkivaltaretoriikan kanssa. Ja muutenkin niin en tiedä oikein, että ajaako se kenenkään asiaa, että käytetään tällaista kovaa, vahingoittavaa retoriikkaa. Mm. Tämä vientivetoinen palkkamalli herättää tunteita sekä kansanedustajissa että äänestäjissä. Mennään nyt tähän, että Suomessa on totuttu siihen, että vientiteollisuus avaa valtakunnallisten työehtosopimusten neuvottelukierroksia ja valtakunnan sovittelijat ovat lähtökohtaisesti tukeneet palkankorotusten yleistä linjaa. Nyt tämä vahvistaa lain tasolla, niin oppositio väittää, että hallituksen vientimalli estää vapaan sopimisen, niin miten vastaat tähän kritiikkiin? Niin, tämä väitehän on yksiselitteisesti täysin väärä ja virheellinen, harhaan johtava ja pelotteleva. Ja tietenkin oppositio on tarttunut tähän, koska he haluavat puhua omille kannattajilleen, mutta toivoisin toki, että he puhuisivat kannattajilleen totta. Me emme puutu millään tavalla sopimusvapauteen. Me toivomme, että jatkossa voitaisiin entistä enemmän juuri paikallisesti käydä niitä keskusteluita ja neuvotteluita, että minne palkkoja pitää paikallisesti kohdistaa. Ja haluan vielä sanoa, että myös valtakunnan sovittelija totesi tämän demareitten masinoivan pelottelukampanjan jälkeen, että tosiasiassa sovittelujärjestelmään tulevat muutokset eivät ole niin dramaattisia kuin demarit ovat väittäneet. Yllättikö se, että keskusta lähti mukaan tähän SDP:n välikysymykseen? Kyllä se yllätti ja olenkin esittänyt heiltä kysymyksen, että minkä takia he edelleen ovat siellä
vasemmiston tulipunaisessa sylissä. Olen itse seurannut keskustan toimintaa pitkään ja olen kyllä tottunut siihen, että keskustalaiset ovat vastuunkantajia, mutta olen huolissaan siitä, että heidän suunta on entistä enemmän mennyt vasemmiston suuntaan. No, toinen oppositioväite on, että julkisen sektorin naisvaltaisilla aloilla työskentelevät joutuvat nyt ikuiseen palkkakuoppaan, niin onko näin? Niin, olen työelämä- ja tasa-arvovaliokunnan jäsen ja ajattelin nimenomaan kysyä tätä asiaa, että sieltä asiantuntijoilta, että mikä on palkkakuoppa. Meillähän ei ole minkäänlaista määritelmää sille, että mitä tarkoittaa palkkakuoppa. Nythän oppositio lähtee siitä, että kaikki palkansaajat ovat palkkakuopassa ja tämä on minun mielestä myös harhaanjohtava ja virheellinen väite. En myöskään itse näe, että tämä lainsäädäntö johtaa sellaiseen tilanteeseen, että naisvaltaisten alojen palkat eivät voisi nousta. Päinvastoin meillä on naisvaltaisia aloja, joissa erityisesti tietyt ammattiryhmät, kuten sote-henkilöstö, kärsii siitä, että heitä on aivan liian vähän alalla ja me kaikki kärsimme siitä. Ja toivon, että jatkossa löytyisi sellaista solidaarisuutta palkansaajajärjestöiltä, että nimenomaan näille työvoimapula-aloille me voisimme kohdentaa enemmän korotuksia. No, uskotko, että sellaista solidaarisuutta löytyy? Nämä palkansaajajärjestöt tavallaan kilpailevat keskenään, ainakin ennen muita suuremmat palkankorotukset ovat herättäneet vähän närää toisessa liitossa, niin uskotko, että tämmöistä löytyy? Ainakin olemme ruvenneet keskustelemaan siitä yhteiskunnassa nyt hyvin laajasti. Olin itse töissä Suomen lähi- ja perushoitajaliitto Super ry:ssä vuonna 2007, kun hoitajat ensimmäisen kerran irtaantui ikään kuin taistelemaan enemmän hoitajille kohdennettuja palkkoja. Sama nähtiin keväällä 2022 ja kyllä täytyy sanoa, että ihmettelen sitä, että solidaarisuutta ei löydy. Meillä on työbarometri, mistä voimme hyvin nähdä sen, että kuntasektorilla on ammattiryhmiä, joihin yhtä vapaata paikkaa hakee 50 työtöntä työnhakijaa ja sitten on nämä sote-alat, joissa ei ole hakijoita ollenkaan, niin kysynkin juuri palkansaajajärjestöiltä, että onko oikeasti niin, että näillä aloilla, joissa ei ole hakijoita ollenkaan, niin ei tule kohdentaa. Se on meidän jokaisen huoli ja me jokainen tarvitaan sote-palveluita. Ruotsissa on tämmöinen vastaava vientimalli on jo käytössä, niin miten siellä on sitten käynyt naisten palkoilla? Niin, siellähän palkkaerot ovat kaventuneet ja on pystytty nimenomaan paikallisesti kohdentaa palkkoja sellaisille työvoimapula-aloille ja nimenomaan naisvaltaisille aloille. Mutta kuitenkin tässä keskustelussa olisi tärkeää kiinnittää huomiota siihen, että palkkaerojen, miesten ja naisten välisten palkkaerojen suurin ja tärkein syy on jo vuosikymmeniä ollut se, että työvoimat, alat ja ammattialat segregoituu. Eli meillä on miesvaltaisia aloja ja naisvaltaisia aloja. Ja tähän niin kuin haasteeseen meidän tulee puuttua. Ja Orpon hallitus onkin tunnistanut tämän ongelman ja me olemme selvittämässä sitä, että miten segregaatiota voitaisiin purkaa. Sitä puretaan ensisijaisesti koulutuspoliittisin keinon ja kutsun myös opposition tähän yhteiseen työhön ja näiden haasteiden miettimiseen mukaan. Jos tämä hallituksen malli tai tämä käytännön kirjaaminen lakiin ei lopulta ehkä muuta niin paljon niin kuin nykytilannetta, niin kertotko vielä ja väännätkö oikeastaan rautalangasta, että miksi tämä nyt pitää, halutaan kirjata lakia, mitä isompaa tavoitetta tällä tavoitteella? Tällä tavoitellaan sitä, että meidän vientiyritykset pysyisi kilpailukykyisinä. On niin, että jos julkinen sektori on palkkajohtaja, niin se tarkoittaa pitkällä aikavälillä sitä, että kun vientiyritykset ovat suurin veronmaksaja Suomessa, niin me joudumme kiristämään yritysten verotusta, jotta pystymme maksamaan kaikki julkisen sektorin palkat ja tämän hyvinvointiyhteiskunnan pyörittämisen. Ja meille on todella tärkeää se, että kun olemme haastavassa kilpailukykytilanteessa, niin Euroopassa kuin globaalistikin, niin pienenä maana Suomi pystyy sitten parantamaan niitä edellytyksiä, että vientiyritykset pystyy pärjäämään ja että heillä on pitkä näkymä siitä, että Suomessa yritysten verotusta ei kiristetä. Mennään tässä lopussa tähän yleisesti tähän poliittiseen tilanteeseen. Tuoreimmassa HS-gallupissa kokoomus laski 1,2 prosenttiyksikköä 19,4% ja ykköspaikkaa pitää SDP tällä hetkellä. Niin mistä arvelet tämän kokoomuksen pudotuksen johtuvan? No, ensinnäkin täytyy sanoa, että me tehdään valtavia rakenteellisia uudistuksia yhteiskunnassa, uudistuksia, jotka olisi pitänyt tehdä jo 20-30 vuotta sitten.
Pääministeri Sanna Marin sanoi viime hallituskaudella, että se, joka ryhtyy uudistuksia tässä yhteiskunnassa tekemään, niin joutuu kyllä kovan kritiikin kohteeksi. Ja olen erittäin tyytyväinen siitä, että olemme saaneet vietyä näitä uudistuksia läpi, ja siihen nähden olen myös todella tyytyväinen, että meidän kannatus on pysynyt hyvänä. Uskon kuitenkin, että tietyt keskustelut kohdistuen nimenomaan tähän ulko- ja turvallisuuspoliittiseen tilanteeseen saattavat vaikuttaa tähän kalluppiin. Siellä on ollut vähän hankausta. Ollut ehkä perussuomalaiset alkanut enemmän tekemään ulostuloja maahanmuutosta ja no yleistäkin keskusteltiin tosi paljon. Niin, nyt tämmöinen uusi juttu, että HSM mukaan perussuomalaisten ministerit ovat ohjeistaneet virkamiehiä valmistelemaan ensi vuoden pakolaiskiintiön kohdentamista muslimien sijasta kristittyihin, niin hyväksyykö kokoomus tämä, jos tämmöinen esitys tulee? Olen ymmärtänyt, että ministeri ei tällaista ohjetta ole antanut, ainakin hänen oman ulostulon ja selvityksen mukaan. En oikein edes tiedä, mistä nämä huhut nyt sitten ovat lähteneet, mutta emme tietenkään hyväksy sellaista ohjeistusta. Ja uskon, että tämä tilanne ei tule johtamaan siihen, mitkä nämä tiedot julkisuudessa ovat olleet. No, näitä kannatuksia päästään mittaamaan sitten ihan todenteoilla huhtikuussa, kun järjestetään kunta- ja aluevaalit, niin oletko muuten itse ehdolla jommassa kummassa vai molemmissa? No kyllä olen ehdolla ja olen itse kokenut, että minulla on ollut vielä hyvin aikaa paneutua myös kunta- ja aluepäätöksentekoon. Meidän alueella ne on järjestetty niin, että kokoukset ovat aina maanantaisin, kun se on se maakuntapäivä, niin on pystynyt vastaamaan siihen tarpeeseen ja olen myös ehdolla keväällä. Miten kokoomuksella on yleisesti ottaen sujunut tämä ehdokashankinta? Hyvin on sujunut ja kiinnostusta on lähteä ehdolle ja varsinkin kuntavaalit kiinnostaa. Yleisesti ollaan käyty kaikkien puolueiden keskuudessa sitä keskustelua, että haasteita vähän on saada näihin aluevaaleihin ihmisiä ehdolle. Mutta teemme kovasti töitä ja ehdokashankinnan osalta ja tähtäämme siihen, että ehdokkaita on enemmän kuin edellisellä kerralla. Karoliina Partanen, kiitos paljon haastattelusta. Kiitos.